Mikä on pikavippi? Pikavippi on yleensä lyhytaikainen alle 10 000 euron laina. Pikavippien laina-ajat vaihtelevat 14 päivästä jopa 15 vuoteen. Pikavippien korot olivat ennen korkokattoa jopa useita satoja prosentteja. Korkokaton myötä pikavipit eivät eroa muista vakuudettomista lainoista. Mitä pikavippien korkokatto tarkoittaa? Kulutusluottojen korkokatto on alkaen 15%. Siihen voidaan jatkossa lisätä korkolain mukainen viitekorko, joka tällä hetkellä on 4%. Harkitsetko pikavipin hakemista? Pikavippi kannattaa aina kilpailuttaa. Pikavipin kilpailuttaminen on helppoa. Aloita lähettämällä maksuton hakemus osoitteessa joustoluotto.com. Maksuton lainahakemus ei sido sinua mihinkään. Vertaile lainatarjoukset ja valitse niistä paras. Vertaile pankkien ja rahoituslaitosten sinulle antamia lainatarjouksia. Hyväksy paras lainatarjous. Lainatarjouksen hyväksyminen onnistuu kätevästi verkkopankkitunnuksilla. Saat rahat tilille nopeasti, jopa samana päivänä. Kiitos videon katsomisesta. Nyt tiedät, miten pikavippi toimii. Muista tilata myös joustoluotto.comin kanava ja saat ilmoituksen uusista videoistamme.